Hei, mä oon Harri Rinne. Mä oon asunut 9 vuotta pysyvästi Hiidenmaalla ja 25 vuotta mä oon viettänyt kaikki lomani täällä. Sen takia ne varmaan pyysi mua kertomaan teille, että miksi suomalaisten kannattaisi tulla Hiidenmaalle. Se on vähän vaikea juttu. Katsokaa nimittäin, jos te olette tavallisia turisteja, jotka tykkää hulinasta ja vilinästä ja ostoskeskuksista ja kylpylöistä, niin menkää Saarenmaalle. Ei meillä ole semmoisia. On meillä jotain nähtävyyksiä. Meillä on esimerkiksi oma Eiffel ja meillä on Eiffelin insinööritoimiston tekemä majakka ja meillä on Euroopan toiseksi vanhin pysyvästi toiminnassa oleva majakka. Meillä on meteorikraatterit ja niin edasi. Mutta ei siellä ole mitään kylttejä ja opastuksia ja sen semmoisia. Löydätte jos löydätte, tykkäätte jos tykkäätte. Meillä on loputtomasti metsää ja suota ja kymmeniä kilometriä tyhjiä hiekkarantoja. Eikä mitään erityisiä palveluita. Hiidenmaa ei ole viritetty niin kuin turisteille. Täällä on, on niissä metsissä tietysti eläimiä ja lintuja, vaikka kuinka paljon erilaisia semmoisia hyvin laajasti. Ja sitten meillä metsät on täynnä kesämökkejä ja piilopirttejä, jossa on enemmän kuin missään muualla Virossa. Siellä on kirjailijoita ja taiteilijoita ja muusikoita ja säveltäjiä ja näyttelijöitä ja kaikenlaisia kulttuuri-ihmisiä. Mutta ei nekään tule itseänsä teille näyttää. Ne on siellä sen takia, että tämä on saari, jossa pärjää ihmiset, jotka ei ikävysty itsensä kanssa, jolla on mukava olla itseksensä. Semmoinen saari tämä on. Tietysti kesällä on toinen juttu. Silloin täällä on joka päivä 10 kulttuuriyritystä ja tapahtumaa ja on maailmanluokan jazzfestivaaleja, maailmanluokan klassisen musiikin festivaaleja, maailmanluokan folkmusiikkifestivaaleja, on kirjallisuusfestivaaleja, vaikka mitä, mutta jos ne kiinnostaa, okei, mutta yleisesti ottaen tämä on introverttien saari. Jos te olette introvertti, tulkaa ihmeessä.